Morgen schaut der Kastel wieder her. Das mir war kein Hacken bei dem Hirsch-Tab-Sibu. Und ja, boi. Also, dann hat er so viel Leiter, den Film. Dann geht er dann ins Blut. Ey, tolle, ich hab auch noch nicht so. Hätte aber noch kurz gehalten. No, no, aber da ist er. Ja, mä oon oikein ja tässä jakan lukemaan oikein ja tässä vaikka jos ette sano ihmeen, niin naista nämä. No siisti näköinen, mutta vaikka missä se on. Tuo jossa tulee siitä kehotus. Sitten suosittelen lataamaan lapselle ja kaikille tämän sopimuksen ohjeille. Tää tehdään manuaalisesti, miten mietin tänä, niin muuten olisi voinut näyttää teille. Tässä. Tässä pitäisi olla. Olla ykkönen avattu. Ja käydään nyt kehälleen ja näyttää nopeutettuna tämä ykkös ja sen jälkeen näytän taas kakkospussiin ja kakkoskeijan. Nähdään. Mun piti sanoa myös, että me käydään saman tien nyt kuvaamaan nopeutettuna, että nähtää tämän lasiutun. Ja se, että tämä on kiinnittää niitä. Okei, nähdään.
Mä oon nyt olla tässä tilanteessa. Kävä aloittaa nelonen. Se eikä olisi vielä viimeinen. Aivan kauhea. Pistäkää olla tätä, mutta... Mutta... Se olisi tollanen. Ja asioita pitäisi kätetä. Mutta... Nyt tämä oikeassa kohtaa. Mitä sanotte, että tämä avautuuko tämä? Haluatteko te lenkosta näistä videon tai jotakin muuta? Seuraavalle päivälle on jotakin muuta tai täksi päiväksi tuo jotakin muuta video myös. Vai eka tämä tuo eka. Sen jälkeen voi olla jotakin muuta. Mutta me käy hakentaa, nähdään. Nähdään kohta. Moi. Hei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Muistakaa käy tilaamassa tämä kanava. Jos olet uusi täällä, käy kuitenkin painamassa sitä nappia. Muuten syttytään takapihalle tulipalo. Tätä en palo. Muistakaa. Heippa!